Täytyy myöskin sanoa, että pitää myöskin suhteuttaa asioita hiukan, että maahanmuutto on Suomen ongelmista vähäisimpiä. On, nimenomaan. Sen takia siitä voidaankin puhua täysin rauhallisesti. Täytyy myöskin sanoa, että pitää myöskin suhteuttaa asioita hiukan, että maahanmuutto on Suomen ongelmista vähäisimpiä. On, nimenomaan. Sen takia siitä voidaankin puhua täysin rauhallisesti. Täytyy myöskin sanoa, että pitää myöskin suhteuttaa asioita hiukan, että maahanmuutto on Suomen ongelmista vähäisimpiä. On, nimenomaan. Sen takia siitä voidaankin puhua täysin rauhallisesti. Täytyy myöskin sanoa, että pitää myöskin suhteuttaa asioita hiukan, että maahanmuutto on Suomen ongelmista vähäisimpiä. On, nimenomaan. Sen takia siitä voidaankin puhua täysin rauhallisesti. Täytyy myöskin sanoa, että pitää myöskin suhteuttaa asioita hiukan, että maahanmuutto on Suomen ongelmista vähäisimpiä. On, nimenomaan. Sen takia siitä voidaankin puhua täysin rauhallisesti.